katsokaa. Sieltä pinkit luikatti tulle, ja tää ei siis, tämä pinkit tuli tota, niinku peliin. Yi, kattoka. Yi. No, otetaan vasta. Siis ne pinkit tuli tota, niinku tässä peruspelin aikana. Elikkä sit tuli vielä karka kaiken kaupun päälle. Semmonen pienenoinen. Pienen pieni luikautus sieltä. Kyllä. Ai niin äänet. Tätä on mukavaa katsoa. Tätä on mukavaa katsoa. Joo, todellakin. Pinkit tuli. Mikähän se kombo oli? Oliko... Tupla muutos. Kaksi muutosta peräkkäin ja... Eiku, hetkinen. No kummiki. Et ei niinku karkkaan tarvinnut edes mennä. Niin, niin. Tämmönen pikkunen. Perjantainen. Mällykäinen. Täällä on kuulkaas Jammin Jaars bonus menossa. Ai, nyt yhteen mansikoita sinne. Kolme kiekkaa veljellä yhteen. Hyvä, mansikko, toi maksaa hyvin. Juu, 132 euroa. Hyvä. Nyt mennään. Juu, kyllä. Nyt mennään. Ei erilleen, vaan yhdessä pysykää. Hyvä. Erittäin hyvä. Nyt mennään. Mansikat tuleeko? Uivit jo. Jes, kyllä. Hyvä. Nyt voi käreistä. Ihan oikeesti. Onhan tämä nyt jo aika hyvä kärähys. Ui. Jammin Jars. Tää on jo ihan ok. Nyt 1000 x sieltä. Vielä on spinnejä 3. Pysykää yhdessä. Älä erkkaannu. Hyvä. Osuma. Ei. Voivi. Siihen se hyyt. No vielä sieltä noi. Ui. Pitäis yhdessä pysyä noitten purkkien ja osua. Osumia. Voi perhonen. Viimeinen spinni. No onhan tää kovaa. On. Kovaa on. Kovaa. Nyt mansikat viimeisellä sinne. Semmonen 10 000 x hitti. Ei. Pysy yhdessä. Osuma. Mansikat tulee, mutta ei oo hirveesti. No 176. Ja vielä tuleeko? Vielä siitä. Yhdessä pysykää yhdessä. Osuja. Osumaa. Kertoimet on hirveet. Siihen hyyt. 1057 euroa. Kyllä. Joo. Ei tota yhtään pölmin pelit jatku. Huh. Ihan ok hitti. Ihan ok hitti. Painetaanpas tuosta noin, niin katsotaan, että... Joo, kyllä. I'll take it. Kattokaa. Joo. Mutta sen niinku ties jo, kerroin 30 ja 17 wildia, niin aavistin, että melko lailla kyllä alkaa ruveta makselemaan. Ja miettikää 20 sentin panos. Ei jumali. En paljasta liikaa, mutta täytyy sanoa, että x-määräisesti tämä on meikäläisen elämässä koskaan voittamainen isoin summa. Siis x-määräinen. Ei euromääräinen, mutta x-määräinen. Sanoisinko, että vähän kärvähti. Ihan silleen pikkusen. Siitä kun ruvetaan laskeskelemaan 20 sentin betsi. Katsotaan paljonko on
lopussa sitten voitot kokonaisuudessaan. Mutta ei ole mulla ikinä koskaan kyllä näin älytöntä pommia tullut. Ja vielä korostan, että X-määräistä pommia. Euromääräisiä voittoja on isompiakin, mutta X-määräinen, niin mun mielestä tää on aika kova. Mun mielestä tää on aika kova. Ei vittu. Kyllä, ei on niinku mitään tolkkua. Book of Shadows, paljonko sieltä tuli? Jotakin 3000 X taisi olla. Nyt sitten tämä Wanted, Dead or Wild. Kattokaa, 1500 euroa. 20 sentin panoksille, eikö totta 7500 X? Suurin piirtein. Huhhuh, kyllä on käsittämätöntä, ihan siis tämäkin peli. Ei mitään järkeä. Onhan mulla nyt se nautus. On. Huhhuh. Nyt jos ei olisi ollut, niin olisin kyllä jättänyt jo aloittamattakin. Hyvä. Miettikää, 100 oli startti, niin nyt ollaan tässä. Hyvä, hyvä, hyvä. Siis tässä ei ole mitään järkeä. Ihan sama mitä pelaa, niin puskee vaan. Joo. 6 spinniä jäljellä. Nytten tästä näitä. Nämä lukkoon kaikki. Tääkin on todennäköisesti melko hyvä bonaari. Ei vitja. Kattoko. Siis mitä hittoa? Tuleeko 1000 X? Mulla on tästä enkka tästä bonaarista. Oisko joku 1000 X? Siis se ruutu oli melkein täynnä wildeja. Miettikää, 4 kiekkaa vielä. Ei mitään vittua. Joo, kyllä. Ihan sama, mitä peliä pelaa. Aivan sama. Ja ei nyt 1000 X tullut, mutta kattokaa nyt mitään. No ei se nyt kauaksi jää 1000 X:stä. Kyllä, kyllä, joo. Näin se 100 muuttu. Tämän bonarin jälkeen varmaan lähemmäs 2000. No vielä 2 pinniä. Meneekö täytteen ruutu? Saadaanko wildeja ruutu täytteen viimeiselle kiekalle? Ei vittu. Oho. Ei, tää on ihan käsittämätöntä. Se on niin uskomatonta touhua, että joo. Se on ruutu täynnä. Yksi kiekka vielä. Mitä vittua? Kyllähän sieltä nyt tulee yli 1000 X. Siis tää on maksimi varmaan tästä bonaarista. On tämä voitto nyt. Tää on maksimivoitto. Ei tämä enempää voi tulla. Ellei aikaisemmin saa ruutua täyteen sitten wildeja. Mä en osaa puhuakaan enää. Siis kattokaa. Joo. Mä en tajua enää. En tajua tätä. Siis I'm speechless. Tää on todennäköisesti niin tämä isompaa tästä et voi saada. X-määräistä. Mitä tästä nyt tulee yli 1000 X heittämällä? Joo. Aha. Täällähän on ruutu tyhjenemässä. Mitä? Ja aika pitkällä olla. Hei. 33 on täällä jo. Ui. We got Gargantuan. Nyt pitäis painaa tänne 135, niin saadaan se karka kakkonen. Se on paljon parempi. Mene nyt, please. Come on. Yksi voitto sieltä. Mene. Hyvä. Yes. Karkattu kakkonen. Pinkkejä on, mutta siihenhän se ländäs, mutta ei toi riitä.
No, 176 sieltä. Jes, 14 pinkkiä. Hyi hitto. Kattokaa. 14. Missä oli se yksi? Tang. Ja siitä vielä oranssa ja... Kyllä, 200x. Hujaa. Se vaan jatkuu. Hommat vaan jatkuu. Kyllä, kyllä, kyllä. Siihen vielä vihreitä. Tiputa vihreitä. Hyvä. Ui, ui, puiltaa. Hyvi. Siihen nyt vailiviito. Anna nyt. Come on. Pinkkejä. Hyi, itto. Eihän se riitä. Ei riitä. Ei. Hyi. Pui. Mitä? 12. Miettikää. 3 lisää. Se olisi ollut 900 €. Pinkit X2. Mutta huomaa. Kyllä nyt on. Pelit on semmoisella perjantai ja viikonloppu tuulella.